Hyvää päivää katsojat. Ja kiva nähdä taas pitkästä aikaa. Tässä on ollut parin kuukauden tauko edellisestä videosta. Olen pitänyt vähän niinku pientä, voisiko sanoa lomaa. Kun ei ole oikein ollut mitään videoideoita ja tälleen. Ja sitten tuossa marraskuun alussa tuli pieni muuttuja. Etten käynyt kuvata videoita, kun minulle tuli kissanpentu tähän huusholliin. Voin joskus näyttää siitä kuvan tai videon, ottaa sen kuvalle. Mutta tämän päivän hommat on, tehdään, mikä se oli? Tuo luumurahka. Todella suosittu tietääkseni joulusin oleva rahka. Tai no, en tiedä onko sitä muulla niin kuukausina tai tälleen. Koska luumumarmelaadiahan ei saa kuin joulusi oikeastaan. Mutta tähän tarvitsemme sen luumumarmelaadin, mikä on tässä. Maitorahkaa. Ja sitten vispikermaa. Minulla on nyt tässä 2 desin vispikermaa. Eli yhteensä 4 desiä. Niin tulee silleen mukavasti. Niin, päästään aloittamaan. Noin. Joo, ensin vois vispata nämä vispikermat. Pitää ensin ravistaa. Noin. No niin, rahka on siinä. Tai siis tuo vispikermaosuus. Sitten lisätään koko pulkki tämä maitorahka. Ja voikotaan se tänne sekaan. Ja sitten se itse maku antava. Kaikkein paras.
Senpäs oli. Luumumarmelaadi. Tätä voi oman maun mukaan niin laittaa joko silleen vaan tosi vähän. Tai sitten pultin, niin kuin näette nyt. Ja niin kuin oman maun mukaan laittaa. Noin, ja nyt se on valmis. Mun mielestä luumuruoka on ihan maailman parasta. Heti mansikkarahkan jälkeen tietysti. Ja tälleen. Mutta joulusinta on kaikkein paras minun mielestä. Laitan alas videon tietoihin linkin, mitä kautta löytyy niin kuin yksi. Tää sama ohje, mitä minä yleensä käytän. Tää on luumurahkaan. Niin helpoin katsoa siitä. Mutta eipä tässä muuta kuin hyvää joulukuuta muuten kaikille ja hyvää joulun odotusta. Nähdään seuraavissa videoissa, joka itse taitaa olla itsenäisyyspäivä. Eipä tässä muuta kuin heippa!